Noniin, tervetuloa uuden YouTube-videon pariin. Ja tänään mä näen mun Ice Skates vastustaja. Ja se on joku turkkilainen, asuu täällä Suomessa, reenaa Suomessa kai. En mä sit oikein sen enempää tiedä. Mennään ottaa face-offit tonne loopille ja käydään vähän tuijottelee toiseen. Mulla on totta kai, kun se on McGregoria larppaan, niin totta kai pitää pukeutua sen mukaisesti myös. Lähdetään loopille, käydään vähän tuijottelee toisiaan. Tosi kiva, että saadaan matsi julkaistua tänään. Ja mä oon innoissani. Let's go! Tämmönen harmiton pikkumies. Yasir Ujjar, Rasmus Vaukkonen tulee keskelle ja katsotaan toisia silmiä. Yasir Ujjar, how confident are you that you can beat this Finnish prospect and stop his rise in the professionals? Most likely with body shot. Rasmus, how do you see Yasir and how hard he is after this car accident? Little man. What do you feel now when you look each other? What's going through your mind right now? I'm just watching. You can look to the camera. Yasir ja Rasmus. Live-lähetykset voit nyt hankkia näihin kaikkiin matseihin icecage.fi nettisivun kautta. He's like young Conor McGregor, like people speak. I feel like Mitä matsia tää tulee muistuttaa? Tää tulee muistuttaa Conor Aldo-matsia, se tulee aggressiivisesti sieltä. Mä otan Aldo pois ja Voit sä näyttää kerran se tempo? tulee tuolta. Mä hämäilen. Sitten lähtee tulee aggressiivisesti. Sitten mä hakkaan tohon. Kauan se matsi kestää? 13 sekuntia. Saman verran. Siis haluaisit tehdä Ice Cagein nopeamman törmäyksen? Mä teen Ice Skatesin nopeamman. Aika itsevarma. Harmi, että toi matsi vaan loppuu lyhyen. Se on left hand. Tulee Yasir sieltä. on just tiedät sä Aldon pituinen. Se tulee aggressiivisesti sieltä. No pompi. Smiling. Oh no! Jengi kannattaa ajoistuilla striimi, koska se alkaa ajois ja jos se sun Conor sanojen Aldo. mukaan Conor loppuu Aldo. ajois. Kiitos paljon 1000 tilaajasta ja keksitään joku 1000 tilaaja spesiaali, mä en tiedä mikä se vielä olisi. Ja se varmaan menee sit noitten matsien jälkeen joskus kesälle, että päästään kuvailemaan sitä, mutta ehdottakaa vielä tonne kommentteja jotain mitä te haluaisitte nähdä 1000 tilaaja spesiaaliksi.